Nimi on Ville Niskakangas ja Lemminkäinen talo Oy:lle työpäällikkönä. No, Lemminkäinenhän on kotimainen, siis suomalainen pörssiyritys. Rakentaa taloja ja rakentaa paljon muutakin. Myöhän tässä talopuolella niin käytetään tietenkin valmisbetonia, betonielementtejä ja sitten erinäisiä muitakin betonituotteita. Laukaan betonin kanssa me ollaan tehty yhteistyötä jo pitkään. Parin kuluneen vuoden aikana on ollut oikein semmoinen harppaus, että useiseen kohteeseen ollaan betonielementtejä otettu Laukaan betonilta ja tähän kohteeseen sitten tulee myös valmis betoni Laukaan betonilta. Palveluahan me ostetaan ja kuvitellaan, että me saadaan rahalle vastine jonkinlainen palvelu. Oma käsitys on ainakin se, että ollaan saatu mitä ollaan ostettu. Eli laatu näissä hommissa niin merkitsee kyllä paljon, että sanotaan, että jos jotain laatupoikkeamia on, niin yleensä se tarkoittaa sitä, että ne pitää korjata. Ja kaikille korjaukselle joutaa varaamaan aika ja rahaa, varsinkin betonielementtien osalta, niin ollaan oltu kyllä todella tyytyväisiä elementtien laatuun. No siis toimitusvarmuus on yksi osatekijä, mitä me arvostetaan erittäin paljon, eli saadaan tuote silloin kun on tilattu. Asiakkaana on tyytyväinen toimintaa. En ole kuullut niin kuin huhupuheissakaan mitään niin kuin negatiivista. Voisin suositella kyllä Laukaan betonia. Nämä osatekijät, mitä tässä on maininnut, eli toimitusvarmuus, laatu ja hyvä yhteistyö, niin olen kokenut ne itse ainakin sellaisiksi tekijöiksi, minkä takia voisin suositella.